tultiin tänne pistää Pookin hittilistoja uusiksi. Näin on. Mennäänkö sä sillä kuvata jotain? En mä tiedä. Ehkä. Pistetään se tuohon kapulaan kiinni. Näin. Tässä alkaa iskelmää laittaa tonne kovaa levylle talteen. Ei varmaan tarvi mitään sen kummempia aivan hulluja soundcheckkejä tehdä, että sehän ollaan tässä. Toisessa päivänä laitettiin nokkamaat ja tonne. Tai kimeillähän on jo rummuttella valaaminen. Pistimme nuo mikit ja systeemit ja katsotte, että niistä tulee ääni. Mä katson tuonne nuo rummut. Näillä meikä sitten paiskoo menee. Mitkä nää oli? Nää oli Yamahan. Yamahat, ei pamaa. Näkyisikö tuolta? Joo. Pitäisikö ne opetella ne kappale? Ne vois olla etelläkin ihan. Ollaanko haavi? On. No kiva. Laula! Veitän tästä backerit samalla. En kyllä tiedä, miten ne melodiat menee. Aivan sama. Keksi omasta päästä. Jos mä huuan vaan suoraan huutoon sinne, niin sähän voit sillä, tota, niin sillä mikä se osa. Tunella. Niin, sillä. Joo. Tunnella sitten. Laitetaanko miestä? Sitten ne kaikki muutkin. Niin ne tekee. Mun pitäis kuvata vielä tota, niin yksi mainoskin. Mikä mainos? Musiikkikoulu Pop-Upin mainos. Semmonen. Setti. Mä ollaan Reenan biisti. Vissiin 3 biisiä. Mitäs soittaa? On niistä jotakin tämmösiä hieroglyffejä tehty, että kai niistä pystyy vetämään. Tuliko sulla sitä lappua tästä? Ei oo tästä. Samaan osoitteeseen meni. Tarkenna, please. Noin. Eli intro. Proge. Montako tahtia sinulla puhuttiin? Outro siinä on 1, 2, 3, 4. 4 ja 5 isku 5 1. Tuon. Siis tuonnehän tulee sekin. No. Se meni intro. Kaksi tahtia ja filli alkuun. Siitä se lähti. Näin se meni. Lähti. Ensimmäiset nykäsimitaatiot vetaastu.
Enkä nyt puhu Matista. Hyvin nykäsit. Yksi tahti. Kokeillaan. Yeah. Didn't hear the bar. Eikö ollut? Sori. Joo, nyt. Bekuinen.